No ja aha, oho, oho. Tulit siis tälle lopultakin. Ai, olet hieman myöhässä. Olenko? Kyllä. No niin, minun nimeni on Merlin. No entä kuka sinä olet, poikaseni? Minun nimeni on Arthur, mutta minua kutsutaan Artuksi. Mm. Voi miten hieno täytetty pöllö. Täytetty, pyydän anteeksi. Sehän elää ja puhuu. Ja takuulla paremmin kuin sinä. No, kuule nyt, Arkimedes, älä viitsi. Saanko minä esitellä sinulle Arton? Hän on vain pieni poika. Poika. En minä näe mitä poika. Olen pahoillani, että ei sanoin. Ei se mitään. Hän on vain vähän herkkä. Herkkä? Kuka? Mitä? Mistä tiesit, että minä... Ai, että sinä putkahtaisit tänne sisään. Minä olen velho. Taikuri, ennustaja. Minulla on kyky nähdä tulevaisuuteen. Vuosisatoja tulevaisuuteen. Olen jopa ollut siellä. Olen nähnyt kaikki nämä. Nämä ovat luonnoksia ja pienoismallia tietenkin. Ja nyt tämä esimerkiksi on höyryveturi. Siinä se huristaa. Aika mukava, vai mitä? Sitä ei keksitä vielä satoihin vuosiin. Tarkoitat, että voitte nähdä kaiken ennen kuin se tapahtuu? Aivan kaiken. Kaikenko, Merlin? No ei ihan kaikkea. Minä myönnän sen. Enhän minä tiennyt, kuka tulisi meille teelle. Mutta kuten huomaat, osasin sanoa ihan oikean paikan. Olette hyvin viisas, herra. Aivan, mutta jätä pois tuo herra. Merlin riittää. No niin, haluatko sokeria? Kiitos mielelläni, kiitos. Hyvä on. Sokeri. Taloja ensin vieraa, tiedät sen. No niin, sano sitten kun riittää. Riittää. Oletko saanut opetusta? Kyllä. Harjoittelen parhaillaan aseenkantajaksi. Opettelen miekkailusääntöjä ja turnausta ja ratsastusta. Aivan niin, oikein hyvä. Ei. Tarkoitan oikeata opetusta. Matematiikka, historia, biologia, luonnontieteitä, englantia, latinaa, ranskaa. Riittää! Senkin häpeämätön posliinipytty. Poika, kuulehan nyt. Et voi vanheta ilman kunnon kasvatusta. En kai, herra Merlin.